Hei, tervetuloa Tiedolla johtamisen webinaarisarjan reflektiovideon pariin. Meillä tällä kertaa käsittelyssä teemana hyvinvointi. Ja mun nimi on Sebastian Hovi, olen aluekehittämisasiantuntija Hämeenliitossa ja mulla on täällä seurannani Jukka Lidman, Hämeenliiton maakunta-analyytikko, joka kertoo tarkemmin nyt sitten tämänkin kerran teeman sisällöistä. Jukka, aloitetaanko sillä, että meidän webinaarissa tämä hyvinvointi oli nyt käsittelyssä tällaisena alueellisena ilmiönä ja sitten väestötason ilmiönä, eli vähän laajemmassa kuvassa kuin yksilötasolla. Ihan aluksi haluaisin kysyä sinulta, että minkälaisia haasteita tämän hyvinvoinnin tarkasteluun ja mittaamiseen liittyy ja miten näkisit, että sitä on hyvä tarkastella? Joo, kiitos. Tosiaan ilmiö on hyvin moniulotteinen. Hyvinvointi itsessään on todella tärkeä teema. Se on varmasti yksilötasolla tärkein teema, mitä nyt ylipäätään aluekehittämisen, aluepolitiikan kannalta voidaan ylipäätään mitata. Mutta me voidaan tarkastella sitä niin yksilötasolla, yhteisötasolla kuin yhteiskunnankin ilmiöinä. Ja ne aina vähän vaihtelee ne tavat mitata sitten, että millä tasolla me mitataan. Ja myös se, että me voidaan mitata sitä toimeentulona ylipäätään, vaikka sairastavuutena, koettuna hyvinvointina tai vaikka yhteisöllisyytenä. Eli tavattoman tärkeä teema, mutta meidän täytyisi aina pystyä määrittelemään se, että kun me puhutaan hyvinvoinnista, että mitä me tarkoitamme, kun me puhumme nimenomaan hyvinvointiteemasta. Joo, kiitos. Aloitetaan sitten vähän detaljitarkastelu sillä että minkälaisia alueellisia hyvinvointieroja on nähtävissä Suomessa? Löytyykö sieltä jotain kantavia tendenssejä tai huomioita, mitä haluaisit nostaa? Joo, hyvinvointierot kyllä näyttäytyy aika perinteisesti. Et meillä on, jos nyt vähän kärjistää, niin tämmöinen niin kuin eteläisen ja läntisen Suomen niin kuin hyvinvointi ja sitten itäisen ja pohjoisen Suomen ei niin hyvinvoiva väestö. Ja tämä on pitkään näkynyt tämä tämmöinen rintamalinja, ja se edelleenkin näkyy. Ja siellä taustalta löytyy hyvin monia mittareita. Mä nostaisin nyt erityisesti niin kuin toimeentulon ja tulotason. Et tulotaso vaikuttaa merkittävästi kyllä hyvinvointiin, ja se näkyy hyvin eri mittareissa. Me voidaan tarkastella ihan vaikka työllisyyden, tulotason tai monen muun niin kuin hyvinvointiin liittyvän mittarin kautta, niin Suomi näyttäytyy kyllä sen kaltaisena, että se pohjoinen ja etäinen Suomi erottautuu omalta osaltaan. Mutta totesin tuossa sitä tulotasosta, niin Lappi on tästä niin kuin erinomainen esimerkki. Lapin taloudellinen kehitys on ollut vertaansa vailla viimeiset vuodet. Ja tämä näkyy myös Lapissa ylipäätään niin kuin hyvinvoinnin kehittymisenä. Eli kun talous on kunnossa, tulotaso on kunnossa, työllisyystilanne on hyvä, niin se näkyy väistämättä myös sitten hyvinvoinnin osalta. Ja meillä on myös ollut niin kuin tämmöistä ajallista kehittymistä niin kuin läpi 2000-luvun, niin meidän myös hyvinvointi on muuttunut hyvinkin voimakkaasti. Et me puhutaan hyvin lyhyestä aikavälistä, mutta siitä huolimatta niin muutokset on olleet merkittäviä. Ja yksi tämmöinen indikaattori on meidän työkyvyttömyyseläkkeellä olevien määrä. Se on vähentynyt huomattavasti reilun 20 vuoden aikana. Ja yksi selittävä syy löytyy meidän niin kuin väestödemografiasta. Suuret ikäluokat on eläköityneet ja tällä hetkellä yli 55-vuotiaat tekee entistä enemmän asiantuntijatyötä, on entistä koulutetumpia ja entistä enemmän tehdään toimistolla työtä. Eli entistä vähemmän ollaan sairauseläkkeellä, entistä vähemmän on erilaista kremppaa ja niin kuin tehdään myös entistä pidempään työtä monesti ihan sinne eläkeikään asti. Eli oikeastaan kaksi keskeistä muutosta tai tämmöistä keskeistä kehitystrendiä. Eli meillä yhteiskunta ja hyvinvointi muuttuu hyvin vahvasti, mutta samalla edelleenkin näkyy alueellisesti nämä hyvinvointierot, jotka on edelleenkin aika voimakkaita. Miten sitten, jos me tarkastellaan tätä hyvinvointia nimenomaan Kanta-Hämeen näkökulmasta, niin millä lailla Kanta-Häme suhtautuu
muuhun Suomeen ja miten hyvinvointi näkyy sitten Kanta-Hämeen sisällä kuntien kesken? Löytyykö sieltä jotain huomionarvoista nostettavaa? Kyllä Kanta-Häme näyttäytyy hyvin tyypillisenä eteläisen ja läntisen Suomen maakuntana. Et meidän keskimääräinen hyvinvointi on aika tyypillinen valtakunnalliseen keskiarvoon verrattuna, hyvin monella mittarilla. Mutta meillä löytyy sitten maakunnan sisällä kyllä vaihtelua. Ei kovin suurta vaihtelua, mutta löytyy kuitenkin, ja sieltä löytyy myös tiettyjä selittäviä tekijöitä. Et me voidaan esimerkiksi tarkastella tämmöisellä Kuntaliiton hyvinvointi-indikaattorilla, jossa on 13 eri hyvinvointiin liittyvää mittaria, ja katsoo, että miten Kanta-Hämeen kuntien tilanne näyttää sen kannalta. Ja oikeastaan sieltä nyt piirtyy semmoinen kahtalainen kuva, että tiettyjä eroja kyllä löytyy, ja erityisesti se, mikä näkyy koko valtakunnankin tilanteessa, eli pahoinvointi keskittyy kyllä kaupunkialueille. Siinä näkyy tavallaan semmoinen polarisaatio, että vaikka kaupungeissa onkin taloudellista vaurautta ja työtä, mutta erityisesti semmoinen tietty alueellinen segregaatio, alueellinen syrjäytyminen näkyy. Et on tiettyjä asuinalueita, missä pahoinvointi on runsaasti, ja vaikka nyt ehkä keskimäärin kaupungeissa se pahoinvointi ei olekaan niin keskimäärässä suurempaa, niin on olemassa niin kaupungeissa niin isoja väestöryhmiä, joiden hyvinvoinnin osalta on suuria haasteita. Ja tämä näkyy kyllä meilläkin sitten, että Hämeenlinna, Forssa ja Riihimäki sitten niin kuin, on niin kuin pahoinvointi-indikaattoreissa niin kuin kärkisijoilla. Mutta sitten taas toisaalta, kun katsotaan niitä hyvinvoivia kuntia, niin esimerkiksi tässä Kuntaliiton hyvinvointi-indikaattorissa niin Tammela ja Hattula sijoittuu kärkikaksikkoon. Ja aika vahvasti siellä taustalta kyllä löytyy se tulotaso. Hattulassa ja Tammelassa tulotaso on keskimääräistä korkeampaa kantahämäläisittäin, ja myös ylipäätään niin kuin työllisyysaste on parempi, työttömien määrä on pienempi. Et sillä aika selkeästi kyllä löytyy tämmöisiä niin kuin taloudellisia syitä, ja nämä on myös sitten syitä, mitkä kaupungeissa korostuu, erityisesti niin kuin esimerkiksi työttömyyden seuraukset, pitkäaikaistyöttömyys, rakennetyöttömyys, toimeentulotuki, tämän tyyppiset asiat. Mutta se hyvinvoinnin taustalla hyvin monesti kyllä löytyy niin kuin talouteen ja työllisyyteen liittyvät teemat. Joo, näissä aikaisemmissa puheenvuoroissa on tullut jo erityisesti esille tämä hyvinvoinnin yhteys tuloihin ja talouteen. Kysyisinkin, että miltä tulojen kehitys on näyttäytynyt Kanta-Hämeessä? Joo, mä voisin oikeastaan vähän Suomen tasoltakin puhua. Eli meillä on kyllä tulokehitys ollut hyvin paikallaan polkevaa oikeastaan sieltä ihan finanssikriisin jälkeisistä ajoista alkaen. Eli tuottavuuskehitys on ollut hyvin, hyvin matalaa, ja se näkyy suoraan myös meidän tulokehityksessä. Eli kun me tarkastellaan erilaisia tuloryhmiä, eli matalasti ansaitsevia ja sitten niin kuin hyvin korkeasti ansaitsevia, niin oikeastaan kaikissa näissä ryhmissä niin viimeisen 10 vuoden aikana reaalitulot eivät ole juurikaan kehittyneet. Tähän osittain vaikuttaa myös tämän tuottavuuskehityksen lisäksi inflaatio, joka oli hyvin voimakasta vuonna 2022 ja 2023, mutta kyllä se keskeinen syy löytyy tästä meidän heikosta tuottavuuskehityksestä. Lisäarvoa ei synny, ei myöskään sitten ole jaettavaa myöskään palkkoihin. Ja maakunnan tasolla ja maakunnan sisällä niin tämä tulonjako näyttäytyy sillä tavalla, että Riihimäen ja Hämeenlinnan seutukunnissa tulonjako on aika pitkälti semmoista valtakunnallista, ehkä semmoista tiettyä keskiluokkaisuutta, ja niin kuin hieman ne ylemmät tuloluokat painottuu sitten Riihimäen ja Hämeenlinnan seutujen osalta. Forssan seudun osalta taas suhteellisesti on enemmän sitten näitä matalatuloisempia. Eli matala tuloisuus näyttäytyy niin kuin maakunnan sisällä enemmän keskittyvän Forssaan ja Forssan seudulle. Joo, nostetaan tässä lopuksi vielä yksin asuvien määrä.
me tiedämme, että se on kasvussa. Mistähän tämä saattaisi, Jukka, johtua ja mitä siitä seuraa? Joo, meillä nyt tällä hetkellä noin 47% asuntokunnista on yksin asuvien asuntokuntia. Eli lähes joka toisessa kodissa ollaan yksin. Ja kun me tarkastellaan tätä yksin asuvien määrää nyt erityisesti niin kuin 20-39-vuotiaiden osalta, eli tavallaan siinä niin sanotussa parhaassa perheen perustamisiässä olevien osalta, me huomataan ihan sama kehitys siinäkin, että viimeisen 15 vuoden aikana yksin asuvien määrä on kasvanut huimasti. Kanta-Hämeessä viime vuonna yksin asuvia 20-39-vuotiaita oli 52%, vuonna 2010 niin määrä oli 39%. Eli näinkin lyhyessä ajassa, 14 vuodessa, niin määrä on kasvanut huimasti. Ja me nähdään tämä sama kehitys joka ikisessä maakunnassa. Ja syitä tähän on useita, ja tämä on ehkä vähän tämmöinen niin kuin kiistanalainenkin asia, että yhtä yksittäistä syytä ei tähän niin kuin löydy. Mä nivon tämän kyllä samaan teemaan kuin syntyvyyden romahtaminen. Me nähdään hyvin samoja piirteitä tässä ja sattumoisin syntyvyys lähti romahtaan vuoden 2010 jälkeen ja kuten tuo yksin asuvien määräkin osoittaa, niin sen jälkeen niin on huimaa korotusta tapahtunut yksin asuvien osalta. Ja kyllä mä nostaisin seurauksena, jos tässä syntyvyydestä puhutaan, niin mikäli meillä entistä useampi alle 40 asuu yksin, niin kyllähän se haastaa myös sen perheen perustamisen. Ja jos nyt mietitään, että onko meidän syntyvyys lähdössä nousuun, niin tämä nyt vähän indikoi sitä, että se tulee olemaan erittäin haastavaa. Et mikäli se perheen perustaminen siirtyy ja entistä useammin asutaan yksin, niin tällä tulee olemaan myös tulevina vuosina ja vuosikymmeniä myös vaikutuksista myös syntyvyyteen. Olkoonkin, että tämän vuoden osalta meillä on noin 5% nousu syntyvyydessä verrattuna viime vuoteen. Mutta nämä on kuitenkin niin pieniä muutoksia niin kuin pitkässä linjassa, ja tämä ei vielä kerro missään nimessä sitä, että meidän niin kuin trendi olisi muuttumassa. Joo, kiitos Jukka. Tämä on hyvä huomio, iso yhteiskunnallinen kysymys ja varmasti seurataan, mihin tämäkin asia kehittyy ja miten sitä jatkossa, minkälaisia tutkimuksia siitä tulee. Mutta kiitoksia Jukka tästä esittelystä. Kiitos katsojille videon katsomisesta. Laittakaa Hämeenliiton somekanavat seurantaa ja pysykää kuulolla. Näitä varmasti teemme jatkossa lisää. Kiitos paljon. Kiitos.